Moikka siitä. Moikka. Siitä on vähän aikaa, kun mä oon tehnyt videon. Ja nyt mä vihdoin tein taas videon. Ja tää video tosiaan liittyy slimeihin. Sillä mä näytän mun slime. Niitä on tällä hetkellä 3. Ja sitten me tehdään muovailuvahaslime tällaisesta erilaisesta muovailuvahasta. Mä en tiedä toimiiko tää tällä, mutta me testataan. Ja joo, me voidaan nyt oikeastaan mennä videoon. Okei, siis eka slime on tää, jonka te varmasti olette jo nähnyt monta kertaa. Mutta mulla oli näitä 2, niin mä lisäsin nää yhteen, niin tästä butter slimeista tuli tosi iso. Ja siis joidenkin mielestä tää ei ole edes mikään butter slime, tai mikä mun mielestä tää on butter slime, koska joo, oikeesti tää on tehty siinä kitarasta, mutta mun mielestä tää on butter slime, ja tästä kuuluu ääni. Ei hyvin, ja toi kuulostaa tosi oudolta, mutta joo. Ja tää slime on ihan kiva silleen, jos ajattelee, mutta joo, tää on liila. Sitten mulla on tällainen pikkuinen lima, ja tää on sellainen pieni hyytelölima, ja tää on kullan värinen. Tää on kullanvärinen lima. Ja tästä on vähän aikaa, kun mä oon koskenut tähän, niin nyt tää on vähän mennyt aika tahmaseksi ja vetiseksi, koska sit aina kun tätä taas liikuttelee uudestaan, niin se menee silleen hyväksi. Onpas tää vetinen. Tästähän tulee tätä mun käsiin. Ja tää on slime, niin tää on tällainen pieni jiggly-slime, mutta tää niin kuin se haisee, mutta tää ei haise silleen mitenkään erityisesti. Tää ei oikeastaan haise. Mä en tiedä mille tää haisee, mutta tää on kultainen. Tässä tää ei näytä niin kultaiselta ehkä, mutta siis tää on kultainen slime. Ja mun mielestä tää on ihan kiva. Tässä kuuluu pieni ääni. Ja silleen, mutta kädet ehkä voi pikkusen jäädä haisee, jos niitä ei pese tämän jälkeen. Mutta tämä on ihan kiva pieni jiggly slime. Ja joo, jätän tällaisessa sypyssä pienessä purkissa. Ja sitten mun slime, jonka näitte mun videossa, niin kuin videossa, jossa mä tein tällaisen DIY slime niin kuin kaupan. Ja se on tällainen. Ja nyt tää on aika vetisen näköistä kans. Ja täällä on siis joku olio tässä sisässä. Wow. Tää on tosi vetistä, mutta laitetaan tämä. Oho, okei. Tää on aika vetistä. Mutta mä rakastan tätä slimea ihan oikeesti, koska tää on niin ihana. Koska tää on siis aivan sikavenevä ja aivan sika niinku tälleen. Oi, tuli kupla. Jei, minikupla. Ja tässä mulla on tää joku ihme oli ja täältä tuli silloin mä tein tän. Ja tää on nyt täällä slimeissa. Ja mä itse pidän tosi paljon tästä slimestä, koska tää on silleen niinku jiggly slime tai silleen. Ja tossa kuuluu tällainen pikkuinen ääni. Oho, tähän meni hius. Tää on tällainen ihme oli ja mä sain sen tästä. Tää on tosi, ja oikeesti tää on niin ihana, tietäisitte vaan, aivan sika iso, siis aivan sika iso, ja aivan sika ihana. Siis hyytelölimaksi, jiggly slimeiksi tää on tosi ihana. Tästä kuuluu vähän äänikin. Ja joskus toi voi niinku tarttua käteen, mut sit kun sen saa niinku siitä tolleen pois ja sen voi laittaa tohon.
Ja jos tää on antanut olla liian kauan, että tälleen leikin, niin sit se voi tulla vähän silleen tahmaseksi. Ja jos on likaset kädet, niin sit totta kai tarttuu silloin. Tää on niin ihana slime. Ja tästäkin kuuluu ääni ja siis tämäkään ei kuulu mitenkään hirveän hyvin tää ääni, mutta silleen aika hyvin. Ja se on ihanaa, että monesti kun tää laittaa, niin tulee tällainen niinku sydämen muoto. Tähän tulee ihania kuplia. Ai niin joo, ja sit vielä, että kun tän niinku laittaa tälleen, tästä kuuluu ääni, niinku. No ei se nyt ihan tolleen, mutta siis niinku. No aivan sama, ettei varmaan tiedä tämän äänen, mutta se ei aina kuulu, mutta se sitten joskus kuuluu. Joo, eli tässä on nämä mun limat, mihin mä laitan toisen tossa. Okei, ja sitten meillä on niinku tällaista muovilahaa. Ja mä ostin tätä Prismasta ja tää oli €1,50 ja näitä oli hirveästi adverisia. Mä halusin tällaisen niinku vihreän turkoosi, tällaisen tumman turkoosi. Tällaisen. Ja mä en tiedä toimiiks tää, koska tää tuntuu aika kovalta ja silleen. Mutta testataan, jos tällä pystyy tehdä sellaista muovailuvaha-slimeä. Mutta muovailuvaha-slimeä sä tosiaan tarvitset muovailuvahaa ja käsirasvaa. Ja mikä tahansa käsirasva käy. Okei, mä tein tästä palan. Ja sitten tätä pitäisi niinku pyöritellä kädessä niin, että se lämpeää, että se menee niinku pehmeäksi. Tai silleen, että se ei ole enää silleen hirveän kova. Näin, ja sitten tähän luultavasti pitäisi lisätä tätä rasvaa vähän sen kerrallaan. Silleen. Näin. Kai. Okei. Mä oon lisännyt tähän aika silleen paljon sitä rasvaa. Ja näin on mennyt aika silleen. Ja tää on vielä vähän tälleen kova. Mutta tää silleen pikkusen venyy, mutta ei silleen niinku yhtään paljon. Tai siis ei silleen hirveän paljon. Tää silleen periaatteessa toimii, koska mä en tiedä, tää on joku ihmeen MAC-merkki. Ja Play-Dohhan, sehän pitäisi niinku ainakin toimia. Ja mä kyllä löysin sieltä kaupasta Play-Dohia, mutta mä ajattelin, että mä haluan testata tätä. Mut sitten jälkeenpäin mä voin ostaa sitä Play-Dohia. Ja sittenhän voi tosiaan myös lisätä glitteriä, mutta mulla ei ole tällä hetkellä